No niin, siellä väki heitti vitsiä sähkö PV Suzukista. Semmonen olisi niinku ennakkotilattavissa. Nyt ei ole vitsi eikä aprilipila. Siinä se on. Sähkö PV Suzuki. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Otetaan tosta vähän testilenkkiä ja katsotaan miten se lähtee. Kameraa vähän tuohon. No ja sitten rinki. Ei paljon pörinää kuulu, hä? Ei paljon pöris. Jeppi vähän pörisee. Jeppi oli jäänyt hanska tonne takapyörään kiinni. Sellaista. Ei muuta kuin tilaukseen. Olisiko se 7600 € alvi nolla? Tämä ensimmäinen mopo. Katsotaan sitten seuraavia.